Zazu? Niin, sir? Vie Nala kotiin. Minun on opetettava poikaani. Tule Nala. Simba. Onnea. Simba. Simba, olen hyvin pettynyt sinuun. Tiedän. Olisit voinut kuolla. Rikoit tahallasi tahtoani. Ja vielä pahempaa, veit Nalan vaaraan. Yritin vain olla rohkea niin kuin sinä. Olen rohkea vain, kun on pakko olla. Simba, olla rohkea ei ole sama kuin etsiä vaaraa. Mutta sinä et pelkää mitään. Pelkäsin tänään. Niinkö? Kyllä. Pelkäsin menettäväni sinut. Kai sitten kuninkaatkin pelkävät, haa? Mm-hmm. Vaan arvas mitä. Mitä? Ne hienot kyllä pelkäs enemmän. Koska kukaan ei isottele isällesi. Tule tänne sinä. Ei. Anna tulla! Saipas! Isä, ollaan kamujaksi, jee. Jee. Ja olemme aina yhdessäksi, jee. Simba, tahdon kertoa jotain, minkä isäni kertoi minulle. Katso tähtiä. Entisaikojen kuninkaat katsovat meitä noista tähdistä. Niinkö? Niin. Joten jos tunnet olevasi yksin, muista, että nuo kuninkaat ovat aina sinun oppainasi. Kuten minäkin.